Moi, mä oon Samppa ja tervetuloa katsomaan tätä videota tänään. Mä teen oikeastaan mun ekaa videota. Ja mä ajattelin, että mikä olisi parempi tapa aloittaa kuin Fortnite, varsinkin nyt kun on se OG-seasoni. Mutta tää ei olekaan se seasoni. Koska mä vähän pelailin sitä ja tajusin, että se OG ei ollut niin OG, koska se ei ollut OG-pumppua ja kunnon OG-mappi ei ollut HP keskellä, oli kunnon turbobuildi ja kaikkea. Niin mä ajattelin, että mä lataan Project Eran, joka on siis tämmönen emulaattori, jonka kanssa sä pystyt siis pelata ihan OG Fortnitea. Mennään suoraan videoon! Tässä menee ihmisiä. Ja nää ei oo botteja, nää on ihan aitoja pelaajia, täällä ei oo yhtään botteja. Koska tähän aikaan OG Fortnitea botit ei ollut olemassa, sen takia kaikki OG defaultit oli niin iso summa. Ai, anteeksi. Mun osui jalka mun pöydän alla oleviin piuhapidikkeisiin hommeleihin ja se sattuu. Mä menen tiltteliin, joo, ai. Ai niin jo, hei. Addatkaa mut Discordissa, niin mä tuun pelatteen kairaa. Ja pistäkää kommentteihin vaikka videoideoita ja sellaista. Mä arvostan todella paljon kaikkia niitä tilaa. Mä pistän tilaajien nimet aina video loppuun, vaikka ei oo siis tietenkään vielä tilaajia, mut jos te haluatte, niin mä pystyn, jos te ootte tubettajia, jos teillä on omia YouTube-videoita, niin mä voin tehdä shoutoutteja. Jos te tilatte mun kanavan, niin mä pystyn vaikka mainostaa teidän kanavaa mun videoilla, vaikka tää on vasta mun eka video, eikä mulle edes oo vielä tilaajia. Minne mä menisin? Oh no, tänne meni joku. Mä en oo yksin täällä. Oh no, miten mä pääsen? Tää on OG defaultti. Minne tää meni? Ei apua. Se on täällä vielä, mä kuulen hakkaamista. Bolero to the Freddy Fazbear. Oh no! Oi, tää on eri tyyppi. Joo. Joo, mä vedän vielä uudestaan tiltteliin. Sitten sen jälkeen mä teen Skybasein, sori. Jonkun nimi oli Faceclicks, mä näin tuolla. Faceclicks #tanker the bus driver. Siis Clicks on NRG:llä niinku. Oh my god. Nyt oli kyllä. Ei ollut Clicks toi. Ei ollut Clicks. Se oli vähän Ohio Clicks. Faceclicks oikeesti, niinku mitä ihmettä. Okei, mä tiedän minne mä ländään. Mä menen tästä ovesta sisään. Mä menen suoraan tästä alas. Tänne, joo. Otan tän chestin. Nyt mulla on ase ja mä oon turvassa. Ja nyt mä voin olla täältä, ottaa granaatteja, mennä ylöspäin. Ja näyttää siltä, niin kuin mä tietäisin, mitä mä tekisin, vaikka oikeesti mulla ei oo mitään hajua, vaan mä vaan panikoin, että ei tänne tuu ketään. No. Oh no! Mistä toi tuli, tai mistä huoneesta toi tuli? Bolero to the Freddy Fazbear. Another day, another win for the OGs.
En mä nyt voi ottaa tota. Maa. No, kai mä sit menen tekee Skybasea. Mä menen. No niin, nyt mä teen sen Skybasen oikeasti. Mikä olisi parempi paikka? Wailing Woods. Ahaa. Niin, mullahan on teammate. Ehkä sekin tajuu, että me tehdään Skybase. On squadissa, by the way. Skybase. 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 Tää on sit mun, älä ota tätä. This is mine. En tiedä kuuleeko tää mua. Culero to the Freddy Fazbear. Oh, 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 oh. Bruh. Se heti kun mulla on max-puut, mä lähden raksaa, okei? Okay? Toivottavasti tää tyyppi tajuu. Okei, nyt mä lähden. Oh, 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 oh. Bruh. Onkohan mulla nyt ihan tarpeeksi raksaa? Bruh. Hei tyyppi, sun pitäis... Vitsi. Kyllä mä nyt vähän voin käydä hakea puuta, koska... Eikö siis kiveä? En mä muuten pärjää. Let's go, we got him. Se on meidän kanssa. Jos et tuu tätä Skybaseen, niin mä oon tosi harmissani siitä. Kyllä varovainen, ettei tuu maksaa, ettei. Please, älä tiputa tätä. Mitä toi oli? Okei, maksait. Maksaidis ollaan Skybasea tekemässä. Ihan ok lootit. Pitäisikö tiputtaa? Ei ehkä sittenkään.
Joo, mä lähetin tälle requestin. Mä friendasin tän. Tässä on Helppa äänittämässä jälkikäteen. Kaikki oli menossa Skybasein kanssa hyvin. Kunnes kohta disaster struck. Kaikki alkoivatkin mennä huonosti. Odotapas vain. Seuraavaksi, juuri kun olimme tässä pomppimassa ja vähän ehkä tanssimme, niin seuraava asia, mitä tapahtui, oli aivan hirveä. Katso video loppuun asti, niin selviää. Siis äijä, tää on niin hauskaa. Toivottavasti vaan. Oh, no! Deploy the glider! Hyvä. Okei, me tiputettiin. Mennään alas. Tähän. Joo. Just noin, hyvä. Ota. Mä annan sille vähän. Split. Oh no, mä yritetään snipaa. Ai tuolla on joku. Tulee road to Freddy Fazbear. Joo, se ne yrittää todellakin snipaa meitä. Ei sitä, mun paras kaveri. Mä yritin pistää sen sitä trappia, että mä pääsisin. Oh my days. No. Tarinan lopetus. Mä addasin se tyypin ja se blokkas mut tilakanava hei.